No niin, ruvetaanpas täällä pikkuhiljaa aloittelemaan. On tässä vielä puoli minuuttia aikaa, mutta odotetaan ihan rauhassa. Lupasin kello 11 lähteä liikkeelle. Siihen asti täällä vähän viritellään vehkeitä ja nostetaan hihat ylös. Kääritään hihat ja ruvetaan hommiin. Ruvetaan paasaamaan yrittäjyydestä. Terve, käy peremmälle ja asetu aloillesi ja kuuntele, että mitä täällä oikein paasataan. Ihan justiinsa lähdetään liikkeelle, mutta odotetaan ihan rauhassa, että kerkiääpi kaikki paikalle. Tämähän jää toki tallenteena tonne sitten jemmaan, niin pääsette sieltä myöskin kuuntelemaan, katselemaan tämän jälkeenpäin. Mutta ajattelin tämmöisen markkinointipaasauksen pistää tähän ilmoille, koska tämä markkinointi on vaan suurelle osalle yrittäjistä se suuri ongelma. Hyviä tuotteita, hyviä palveluita, hyviä ideoita, hyviä bisneksiä, kaikkea on niin kuin hyvin, sitä on ehkä tuotteistettu, kehitetty, jopa suunniteltu hyvin. No niin, sekin on joskus tekemisen varaa, mutta sitten se markkinointi, se vaan niin kuin aina jää ja unohtuu ja sille ei anneta tarpeeksi aikaa, sille ei anneta aikaa, siihen ei laiteta rahaa, siihen ei satsata. Markkinointia voi tehdä pienelläkin rahalla, siihen pikkusen kyllä tarvitaan satsauksia, mutta nyt tässä minä paasaan siitä, että sitä markkinointia tarvitaan ihan hirveästi. Mä muistan aina, kun mä olin merkonomikoulutuksessa ja siellä piti panna kauhean iso osa markkinointiin sitä rahaa sinne budjettiin. Musta se oli outoa, että onpas tylsää ja turhaa laittaa niin kuin hirveästi ilman rahaa, kun sehän ei ole niin kuin mitään. Ostetaan vaan koneita mieluummin ja koulutetaan itseämme ja muuta, niin siinähän se on se juttu. Mutta ei. Kuka teidät löytää, jos ette tee markkinoi, jos ette te ole esillä, niin miten teidät löytää? Miten asiakkaat voi ostaa teiltä, jos ne ei tiedä, mitä teiltä ostetaan? Jos te ette kerro, että minkälaisia tyyppejä te ootte ja minkälaisia palveluita te myytte? Miettikää ittenne asiakkaana. Ostatteko te semmoista, jota te ette tunne, josta te ette tiedä mitään, josta te ette kuulu mitään, josta te ette luota siihen juttuun? Josta te ette pysty lukemaan asiasta tarpeeksi, jota te ette ole pystynyt seuraamaan, joka on uusi juttu. Ostatteko te semmoista? Saa kommentoida, saa kysyä. Mutta yleensä sanon, että vastaus on ei. Niin, nyt alkaa olla porukkaa paikalla. Markkinointipaasaus, aloitin jo tässä, pääsin jo vähän vauhtiin. En tiedä, miten kauan tässä menee. Katsotaan, laittakaa kysymyksiä, kommentteja, olkaa eri mieltä, samaa mieltä, mitä tahansa. Mutta nyt minä paasaan teille markkinoinnista. Miten hemmetin tärkeää se on ja toivottavasti kukaan ei loukkaannut, koska puhun suoraan ja se on, että minähän sanon asiat suoraan. Mä oon tätä yli 11 vuotta tehnyt tätä hommaa ja markkinointi ihastunut ja rakastunut. Mä en tiedä, mistä on kyse, mikä se on se suuri ongelma. Eli suurin ongelma yrityksillä on se, miksi ei tule tarpeeksi myyntiä, on se, että ei ole tehty markkinointia. Yes. Muistin tueksi muutaman slaidin. Markkinointipaasauksella siis mennään. Ja pohjalle aina pitää tämä pohjajuttu laittaa. Ensinnäkin kaikki on sieltä jaksamisesta kyse. Eli jos sä et jaksa, jos ei sulla ole voimaa, virtaa, energiaa, jos et sä jaksa puuhata, jos et sä jaksa touhuta, niin et sä jaksa myöskään markkinoida. Kyllä pitää antaa itsellensä aikaa ja levätä ja huuleta ja ottaa lomaa. Ihan pulsittia on se, että juu, ei pysty, ei kykene, teen 24/7 365 päivää vuodessa. Kyllä kaikki pystyy pieniä hetkiä. Ei välttämättä 4 viikon lomaa, mutta niitä 5 minuutin pätkiä edes ja huilia ja pidennettyä viikonloppua ja levätään ja unohdetaan välillä ne työajat. No niin, jaksaminen, että jaksaa markkinoida, kun markkinoi tulee myyntiä, kun myynnin tulee taloutta. Tämä on meikäläisen rakentama lyhyt liiketoimintakaavio. Ja näitä pitää tehdä joka päivä. Huolehdi joka päivä syömisestä, nukkumisesta, huilaamisesta, jaksamisesta. Huolehdi joka päivä markkinoinnista. Sun pitää joka päivä tehdä markkinointia. Ja mikä se nyt helpompaa kuin tuolla somessa ja tuolla muualla. Et kuinka tehdään, Henna kysyt, kuinka tehdään markkinointia nolla budjetilla tai mahdollisimman pienillä kuluilla. No tässäpä sitä nyt tulee. Joka päivä. Somettamista, verkostoitumista, touhuamista. Markkinointi on pitkäjänteistä työtä. Ei se ole semmoista, että uutinen, mikä tämä on, mainos laitetaan ja sitten tulee vaan niin kuin rahaa sisään. Ei. Joka päivä. Joka päivä myyntiä, joka päivä taloutta. Ja sitten se, että mikä tähän nimenomaan nyt tähän somemaailmaan liittyy, niin hei, me ollaan niitä mainoksia. Me liikutaan, me jutellaan, me smalltalkataan, me rupaatellaan, me mennään tapahtumiin, me mennään kaduille puhumaan, me osallistutaan keskusteluihin, me tehdään näitä live-webinaareja. Me pölpötetään, me höpötetään,
rupaatellaan. Ei me olla koko ajan, että osta. Mäkin olen tässä ilmaiseksi teille kertomassa nyt vinkkejä. Ja mä tiedän, että nämä tuottaa mulle myöskin asiakkaita. Mähän kerron tässä nyt yleisiä asioita. Sitten kun joku haluaa ostaa multa henkilökohtaista, yrityskohtaista sparrausta, niin sitten se tulee tänne ja menee meidän verkkosivulle ja varaa sieltä sparrauksia. Silleen se homma toimii. Mä oon tehnyt tätä 6 vuotta Redesonissa. Ja mitä enemmän mä jaksan olla esillä ja hölpöttää pölpöttä, niin sen enemmän mulla vaan kauppa käy. Se ihan se suoraan toimii siinä. Eikä meillä oikeasti hirveästi mene rahaa markkinointiin. Aikaa menee kyllä, aikaa pitää antaa siihen. Sitä pitää tehdä koko ajan. Ja kaikki mitä me liikutaan ja toimitaan ja touhutaan, me ollaan mainoksia. Miksi me sitä pelätään? Hirveästi pelätään sitä, että en minä nyt omalla naamalla. Minä en halua omaa naamaani laittaa peli. Kun sä oot se asiantuntija, sä oot se myyjä. Sun pitää myyä. Sun pitää myyä itsessä, vaikka sä myyt tavaraa, niin silti sun pitäisi myyä itsessä. Kaikki haluaa kommunikoida ihmisten kanssa. Kaikki haluaa tehdä bisnestä ihmisten kanssa. Ostaa tavaraa, jutella, kysyä. Teidän pitää laittaa ittenne peliin. Hei, tämmöisiä live-webinaareja. Joku sanoo, että no ei ole aikaa. Höpötystä on sekin. On aikaa. Muutama minuutti, ota se kännykkä, tee sillä video, laita se YouTubeen, tee niitä useasti. Se vaatii toistoja, hirveästi toistoja, paljon. Omalla naamalla, eli kehi vaan, koska ihmiset haluavat tulla helposti lähestyttäviä ihmisten, toisten ihmisten luo. Sitä on sosiaalinen media, ollaan ihmisten kanssa, rupatellaan ja kysellään. No sitten... Tuossa on kuva, näkyy ehkä tässä kuvassa nyt vähän huonosti. Mä laitan nämä tuonne SlideShareen, nämä matskut voitte sieltä käydä kurkkimassa, mutta tällä kuvalla haluan kertoa, että monet unohtaa, että hei, no laitetaan vaan sinne YTJ:hin sitten ne ilmoitukset, niin, tai se tieto, kun liitytään yrittäjäksi tai ruvetaan yrittäjäksi, niin kyllähän ne siellä sitten riittää. Tai sitten pannaan vaan nettisivuun. No noi oranssit palkit on siellä niitä ostavia asiakkaita, niin monetko asiakkaat nyt löytää teidät sieltä nettisivusta, jos ette te oikeasti kerro siitä, että ne ollaan täällä. Sinne pitää tehdä materiaalia, miksi ihmiset tulee sinne nettisivuille. Ja että sitten siellä on kaikki kunnossa, että ne myös osaa ostaa. No sitten siellä on se some, siellä on miljoonia ihmisiä, no miten sä sieltä tavoitat? Sielläkin pitää vaan niin kun tehdä ihan hirveästi koko ajan kaiken näköistä. Televisio, radio, lehdet taas jälleen kerran. Siellä on massaa, kyllä tavoitetaan, mutta ennen kuin se kauppa käy, niin se vaatii aikansa. Totta kai sitä myyntityötäkin pitää siellä tehdä, se on taas sitten toinen juttu, mutta sitten se kaipaa sitä markkinointia, että sä pääset sitä myyntityötä tekemään. Sun pitää olla itse aktiivinen, mennä itse työntämään, tyrkyttämään ittees esiin. Ja sitä me pelätään ihan hirveästi, että pitää itsensä tyrkyttää ja tunkea esille. Minäpä kerron teille. Ei se ole niin kamalaa. Ei tää ole yhtään hirveetä. Tää ei syö tää puhelin minua. Kuka ei syö? Mä tiedän, että se on Suomessa semmoinen ajattelutapa, että joka itsensä ylennetään, niin se alennetaan. Ihan höpö. Yrittäjän pitää unohtaa semmoset. Teidän pitää mennä esille. Teidän pitää nostaa se osaaminen. Mitä te osaatte? Eilenkö mä kysyin Facebookissa, että hei, oma osaaminen. Kertokaa siitä omasta osaamisesta. Se unohtuu. Me vaan laitetaan, että osta tästä sparraus. No ei se sillä tavalla homma toimi, vaan sun pitää kertoa siellä, että missä sä oot hyvää. Ja monta kertaa ihmisille pitää kertoa se, mitä me ollaan tekemässä, mitä me ollaan niille tarjoamassa. No tuolla vielä, nyt räiskyy täällä vedetkin pitkin ja poikin, ei se mitään. Mutta siis henkilökohtainen myyntityö, verkostoitumistapahtumat, kun sä pääset ihmisiä tapaamaan messuilla, tapahtumissa, puhelinkin on hyvä juttu. Ja henkilökohtainen sähköpostikin on hyvä juttu. Mutta se henkilökohtainen myyntityö. Ihmisten luokse ja tavata ihmisiä, se ei tarkoita sitä, että se on oikeasti välttämättä myyntityötä, vaan se on sitä, että me tavataan. Mä tiedän, että introvertti, sisäänpäin kääntyneemmät ihmiset, tämä ei ole niin helppoa, mutta sitä voi opetella. Meilläkin käy paljon asiakkaita, joiden kanssa yhdessä opetellaan, että miten me lähdetään introverttina liikkeelle. Meidän Elisakin on introvertti ja sekin opettelee tätä asiaa. Että vaikka Elisa voi sitä opettaa, me voidaan yhdessä teitä auttaa. Koska tälleen se kauppa käy ja homma toimii. Tuossa kuva siitä, että miten kauan se homma kestää. Miettikää, miksi mä ostaisin sulta. Ja aina kun mä kysyn, niin suurelle osalle tämä on tosi vieras ajatus. Miksi minä tulisin sulta ostamaan? Teidän pitää osata tähän vastata. Mikä on se hyöty? Miten sä erotut niistä muista? Koska kaupan käynti on pitkäjänteinen tie. Ennen kuin se kauppa tuolla tapahtuu, niin se lähtee tuolta tietämättömästä. Teitä ei kukaan tunne. Teistä ei tiedetä, ketä te ootte, mitä te teette. Teidän pitää tehdä tunnettavuutta, toistoja, kertomuksia, tarinoita, blogeja, videoita, kaikenlaisia.
Pitää synnyttää se mielikuva, eli sitä brändiä. Joka ikinen pienikin yksinkin yrittäjän täytyy rakentaa brändiä. Mä oon 10 vuotta yksin yrittäjänä, kun Elisa tuli kuvioihin. Ja mä oon rakentanut tietoisesti brändiä sen Redesanin kanssa sen 5 vuotta. Kyllä me brändiä. Ei se maksa miljoonia, mutta sitä pitää tehdä joka päivä. Sen, että siellä lilaverisiä kovalevyjä ja lilaverisiä mukeja ja lilaverisiä juttuja ja lilaveristä huonetta. Se on sitä brändin rakentamista. Toistoja. Mutta se kaupankäynti. Ennen kuin se kauppa syntyy, ennen kuin tulee se ostohalu ja kiinnostus, niin me tarvitaan tosi paljon niitä toistoja. Ja se on pitkä tie. Hyvin, hyvin monta kertaa mäkin kuulen sparrauksessa, että no minä laitoin viime syksynä nyt nämä pystyy ja nyt sitten ei ole tullut vielä kovin monta yhteydenottoa, itse asiassa yksi yhteydenotto vasta, että kannattaakohan tämä nyt ollenkaan. Ei. Se kestää paljon, paljon kauemmin. Ja niin kuin Ari sanoi, että kynttilä pois vaka-alta. Pitää antaa aikaa. 5 vuotta on ihan liian lyhyt aika markkinoinnille. Ei suotta puhuta yrittäjyyden 3 vuoden kuolemanlaaksosta, koska se on se aika, jolloin on tehty jotakin tiedostettavaa ja tunnettavaa, jos olet siis markkinoinut oikeasti ja ollut näkyisellä. Monesti yritykset lopettelee siinä, tai monesti, mutta hyvin usein sen vuoden kohdalla tuntuu, että joo, ei kukaan osta. Kun eihän susta kukaan tiedä, niin miten sun kukaan voi tulla ostamaan. Laita itses peliin. Laita tietoisuutta. Ole joka paikassa. No taas joku siellä miettii, että mutta kun ei ole aikaa. No mutta kun me tarvitaan niitä asiakkaita, niin meidän pitää antaa sille aikaa. Tästä lähtee vauhtiin, mutta oleellista on se, että hei, miksi teiltä ostetaan? Miten sä erotut niistä muista? Älä yritä tehdä niin kuin ne kaikki muut, koska sillä sä et pääse kovin pitkälti. Tee omanlaisia juttuja, tee eri tavalla. Niin minäkin olen lähtenyt tekemään. Ihan omalla tyylillä. No ei tästä kaikki tykkää, eikä todellakaan tarvitse tykätä eikä piekkää. Ne tykkää, jotka tykkää ja dikkaa ja ostaa, se on niille hyvä, mutta ne toiset ei. Ja sitten meidän pitää löytää se oma kohderyhmä, pistää se puskaradio sillä verkostossa laulamaan. Sitten alkaa muutaman vuoden päästä tulla sitä porukkaa. Sanoa, että hei, sä oot auttanut sitä ja olit kuulemma hyvä ja mekin halutaan sulta ostaa. Ja siihen pitää antaa ihan oikeasti, mä sanoin, että se 5 vuotta alkaa olla aika lailla semmoinen, että kun sä oot sinne asti päässyt ja jollakin tavalla kauppaa siellä aikaiseksi saanut, niin sit alkaa olla jo sitä tunnettavuuttakin. 3 ekaa vuotta on tärkeet, ne ainakin pitää jaksaa paahtaa ja touhuta ja tehdä. Sitten alkaa se kuolemanlaakson jälkeinen aika, että sitten ruvetaan niin itsekin oppimaan sitä tekemistä. Tämä sama koskee uusia tuotteita, että jos sä nyt lanseeraat uuden tuotteen, niin ei se siellä ensimmäisessä kuukaudessa tule esille. Okei, jos sulla on 10 000 euroja pistää televisiomainontaa joka paikkaa ja tehdä kaikkea, niin joo, kyllä silläkin tunnettavuutta saa. Mutta jos ei ole, niin kuin tässä kysy joku alussa, että jos sitä rahaa ei ole hirveästi, niin sitten sun pitää vaan niin tehdä. Ja jos sua itseäsi kyllästyttä, niin sitten se homma vasta alkaa. Sinne se on. Markkinoinnissa kulkee. Älä kyllästy itse omiin juttuihin. Sun täytyy olla pitkäjänteinen. Jos sä joka vuosi vaihdat logoa ja ulkoasua ja ilmettä ja muuta, niin sua ei tunnisteta. Ole tunnistettava. Tee sitä brändäystä. Ja kuten äsken sanoin, niin koskaan et voi miellyttää kaikkia. Se pitää painaa korvan taakse. Älä yritä miellyttää kaikkia niin, mutta kun joku ei tykkää lilasta ja joku ei tykkää tosta sun tyylistä ja sun ei pitäisi sanoa tolleen ja tälleen ja tolleen. Mä oon päättänyt vakaasti silloin, kun tän homma on aloittanut, että tää just tällä omalla tavalla. Ne, jotka ei tykkää, niitten ei tarvi tykätä, ei ne oo minun asiakkaita. Ja ne, jotka tykkää, niin ne tykkää ja ne ostaa ja ne puhuu puolesta. Ja näin se on toiminut ja tämä on pystynyt jo monta kertaa toteen näyttämään. Että unohtakaa se, että yritätte kaikkia miellyttää. Asiallinen tietysti tavallaan asiallinen pitää olla, mutta ja ketään ei pidä mennä loukkaamaan, mutta pitää siihen omaa kohderyhmäänsä puhutella. Siksi markkinoinnin eteen pitää koko ajan tehdä töitä. Minäkin sain 40-vuotislahjaksi justiinsa sen markkinoinnin suurkirja, niin mä rupean lukemaan sitä, koska tämä vaatii koko ajan työstämistä. Lukeekaa vaikka Aku Ankkaa, sekin auttaa. Okei, vielä pari juttua. Tehkää joku juttu, mistä teidät muistetaan. Aika monet teistä tietää, että meidät kyllä muistetaan ja tietää tästä jotain lilaa ja liloista asioista. Brändätkää, mistä jo sanoin aikaisemmin. Tai olikohan mulla tuolla verkkokoulutus, enää en muista mitä kaikkea sitä on tullut tehtyä, mutta pienyrityksen brändäys, ainakin semmoinen blogi löytyy, jos on jatkuvasti porukkaa tulee, käykää lukemassa. Pienyrityskin tarvii brändäystä ihan yhtä lailla. Olkaa tunnistettavia.
Älkää yrittäkö taas olla silleen hajuttomia ja mauttomia, vaan olkaa tunnistettavia. Hirveän vähän te käytätte vielä videoita ja blogeja ja tarinaa ja muuta. Kyllä mä tiedän, että se työ minullakin on tosi kiireistä tällä hetkellä. Mulla on kalenterissa ihan älyttömästi töitä. Semmoista niin kuin ihan oikeaa työtä, mistä tulee niin kuin rahaa. Ja se on monen vuoden työn tulos. Ja silti mun on pakko löytää, mun pitää löytää aina rakosia. Mä kirjoitan vaikka keskellä yötä blogeja ja teen suunnitelmia ja teen videoita ja muuta. Tää ei saa olla pois hetkeäkään. Tätä pitää tehdä koko ajan, vaikka kuin olisi nyt just kalenteri täynnä. Voi olla, että syksyllä se ei ole. Mutta onhan se, kun mä vaan teen tätä koko ajan. Sun pitää ottaa sinne suunnitelmaan tää juttu, että sitä tehdään jatkuvasti aina. Ja joka paikassa. Brändätkää ittenne. Tämmöistä paasausta mulla täällä nyt tänään oli. Markkinointi on pieniä tekoja aina ja koko ajan ja joka paikassa ja tarvitaan verkostoitumista ja toisesta. Kun käännät kameraa pois, niin hetki on ääni pois. Älä sano mitään sanaa vaihdon aikana. Aha, okei, uusi tieto. Enpäs olekaan tommoista huomannut, mutta no, se sitten varmaan vähän pätkii. Tänne ei näkynyt tuplana, ei se mitään, mutta kiitoksia Hennalle palautteesta. Tekniikka on ja sit muistakaa, että ei pidä myöskään ruveta pelkäämään sitä, että nyt joku ei toimi tai jotakin ei tapahdu. Ja entäs jos joku menee pieleen? Aina voi jotakin mennä pieleen. Ja aina joku menee pieleen ja näiden digihärpäkkeiden kanssa se on vaan semmoista. Ruvetkaa tekemään, ruvetkaa näkymään, markkinoikaa. Miksi mä tuun teiltä ostamaan? Tähän sun pitää nyt miettiä. Miksi tulisin teille? Käykää kommentoimassa, keskustelemassa, smalltalkkaamassa. Nyt kun te olette täällä puhunut, niin tehän olette markkinoinut myöskin itteenne. No niin, semmoinen paasaus mulla oli tällä kertaa, taisi siinä varttitunti hupsahtaa, ja tää jää nyt tallentele tonne, ja slaidit löytyy tuolta SlideShareista, jos niitä haluaa käydä sieltä kahtelemassa tarkemmin, mutta tämmöisiä tarinoita, pistähän jakoon tämäkin, niin näin se on aitoa ihmistä, ja olkaa ihmisiä, kiitos peukuista ja kaikista muusta, olkaa ihmisiä, olkaa inhimillisiä, olkaa itsejänne, koska te ootte niitä juttuja, jonka takia teidän tuotteita, teidän juttuja myöskin ostetaan. No niin, hyvää viikonloppua. Minä menen tänä iltana teatteriin vähän rentoutumaan. Morjens!